Mä oon kipeä. Kyllä, 2 päivää sitten mä tein videon, missä mulla oli vähän nenä tukossa ja nyt mä oon kuumeessa. Ai vittu, kuume on muuten perseestä. Koko yö pyörin semmosen tuskahien kanssa. Sain tosi vähän nukuttua ja aamulla kävelin töihin tyytyväisesti, niin 2 kertaa puikkosin. Kävelin autolle. No, sit mä tulin siihen tulokseen, että 360 ja muun luokkasin kotiin. Ja nyt mä oon tässä 1,5 tuntia istunut ja mä ajattelin tähän video, koska mulla on ihan vitun tylsä. Tänään me puhutaan tänään feminismistä, varsinkin länsimaalaisesta feminismistä. Ja kun se vesittää niinku oikea feminismi ja aatteen ja et se pilaa. Feminismin suurin ongelma on feminismi itse. Ja ennen kuin me aletaan tähän pureutua, niin mä oon pahoillani siitä, että tästä saattaa tulla. Tosiaan mä tuun yskiin ja niistää ja aivastelee tästä tosi paljon. Ja mä joudun varmaan leikkaamaan ne pois, ettei teidän pää hajoa. Mut mä en saa kaikkia välttämättä leikattua. Mut katsotaan. Mut tosiaan, feminismi on 2017. Ja varsinkin länsimainen feminismi. Se on ihan käsittämätöntä. Netissä naiset huutaa siitä, että antakaa mä oon lihava. Antakaa mulle oikeuksia. Antakaa mulle asioita, mitä mulla on jo, mutta antakaa mulle vähän enemmän kuin mitä miehillä on. Jos te nyt ootte niinku viime aikoina seurannut yhtään mediaa tai no jos te ootte ylipäätään lukenut lautaa, niin täällä on semmonen ohjelma kuin joku vaakakapina, missä feministit puhuu siitä, että antakaa mä oon läski. Okei, se on ihan okei, että sä oot lihava. Mut se, että sä haet oikeut olla lihava, niin ei se okei. Okei, mullakin on ylipaino. Mut kenellä taas toisaalta ei olisi ylipaino. Aika harva meistä on tyytyväinen omaan painoonsa. Mut se ei silti niinku anna sun oikeut elää semmosessa psykoosissa, että sä saisit olla lihava. Koska lihavuudesta seuraa paljon niinku sairauksia. Se on valtiolle hyvin kallista. Se on vaikuttaa terveyteen. Se vaikuttaa käytännössä kaikkeen. Sun mielialaan, sun jaksamiseen. Mä en oikeesti ymmärrä, että miksi sitä aletaan niinku puolustamaan. Että lihavuus on okei. Se on länsimaalaisten ongelma, että ne on lihavia. Se on ihan käsittämätön epidemia. Kattokaa vaikka Amerikkaa. Kuinka paljon siellä on lihavia ihmisiä. Eikä siis semmosia, että niillä on se 10 kiloa ylipainoa, mutta kun niillä on semmonen vittu 60 kiloa ylipainoa. Se on ihan käsittämätön. Sitten mä oon feminismin kannattaja. En siis länsimaalainen, mutta se mitä feminismi ajaa takaa. Se, että tuolla Afrikassa ympärileikataan naisia, että ne ei pystyisi nauttimaan seksistä. Se on ihan järjetöntä. Se, että tuolla Intiassa siellä raiskataan nainen ja sit se seuraavaksi se saatetaan kivittää. Tai jossain muslimimaissa. Se, että nainen raiskataan ja sit tullaan siihen tulokseen, että se ei ole puhdas. Niin sit se kivitetään tai tapetaan. Siinä ei ole mitään järkeä. Ja sit tää länsimaalaiset läskit ämmät huutaa, et mun etuoikeudet. Ei, vittu kun ne on niin tyhmiä, että ne ei ymmärrä. Anteeksi, tää menee mun hyvin paljon tunteisiin. Tää on niin rasauttava aihe. Ne tappelee omien etuoikeuksien puolesta olla lihavia. Ja tuommoisista tyhmistä asioista se, että me ei tienata yhtä paljon palkkaa, koska miehet. Mut siinä on pääsyy se, että naiset kouluttautuu vähän huonommilla aloilla. Mä en tunne yhtään miestä, joka olisi parturikampaaja. En yhden yhtään. Mä tunnen 3 muijaa, jotka on lukenut parturikampaajaksi, josta 1 on päässyt töihin. Ja sekään ei ole hirveän hyvä palkka. Enkä mä nyt sano, että kaikki naiset kouluttautuisi huonommin. Mut kyllä valtaosa naisista kouluttautuu
joksikin kokiksi tai keittäjäksi tai tommoseksi, mikä ei ole semmonen hirveän fyysinen työ. Se, että jos sä menet vaikka Raksaa miehenä töihin, niin sieltä tienaa huomattavasti enemmän kuin keittäjä. Koska siinä on just se fyysinen työ. Eikä nekään Raksamiehet tienaa hullun. Mut ne tienaa sentään vähän enemmän kuin joku keittäjä. Tää on niin, tää on niin käsittämätön aihe, tää feminismi nykypäivänä. Et se pilaa kokonaan sen alkuperän, miksi feminismi on niinku luotu tähän maailmaan. Ja sit se, että se on nykyään kirosana, se feminismi. Et sä vois sanoa sanaa feminismi ja odottaa, ettei joku triggeröity siitä. Koska kyllä varmasti, jos mä tekisin laudalle langan ja keskustelisin, tai ihan sama minne tahansa internet vastaan mä tekisin langan ja puhuisin, että feminismi on tosi tärkeää, niin ei ihmiset osaa yhdistää sitä oikeaan feminismiin. Vaan nykyään feminismi tarkoittaa naisille samoja oikeuksia kuin miehillä, eikä sitä, että niitä ei tapettaisi siksi, että ne raiskataan. Tää on ihan järjetön. Mikään muu ihmisryhmä mun mielestä ei ole niin etuoikeutettu kuin valkoinen, länsimaalainen nainen. Okei, ne tienaa 20 senttiä vähemmän palkkaa. Mut ensinnäkään jos sota tulee, ne ei oo siellä rintamalla. Ne ei tee hirveen vaarallisia duunia. Ne ei oo tuolla noin sukeltajina hitsaamassa jotain paskaa. Ne ei oo tuolla noin rakennustyömaa huonoilla telineillä tekemässä töitä. Ne on lähinnä aika turvallisissa töissä. Ja sitten ne kehtaa valittaa, että me ei saada tarpeeksi palkkaa. Siinä ei ole mikään järki, että ihminen, joka tekee paljon vaarallisempaa työtä kuin toinen, että se toinen saisi saman palkan työstä, joka ei ole läheskään niin vaativa. Mä näen tuolta mun tilastoista, että ketä näitä mun videoita kuuntelen. Että siellä näkyy sukupuoli, minkä ikäinen on, ne on tommosia. Mä pystyn seuraamaan niitä tuolta mun YouTube-kanavan kautta. Ja siellä on muutama nainen, joka katsoo näitä mun pätkiä. Mä en nyt missään nimessä tarkoita loukata teitä. Mut jos sä oot feministi, sellainen, joka tuo Twitterissä ja Tumblrissa huutaa ja itkee tommosia niinku pieniä turhamaisia asioita, niin lopetas. Jos sä toivot naisille parempaa elämää jossain nois 3. maailman maissa, niin lopeta se pienestä kitisemmin. Sulla on aika hyvin tää elämä. Ja mä toivon, että sä kuuntelet mun seuraava video, missä mä puhun ongelmista, mitä valkoinen mies joutuu kärsiin nykyyhteiskunnassa. Se on semmonen aihe, mistä ei nykyään puhuta läheskään tarpeeksi. Ja se tulee olemaan tosiaan mun seuraava video. Kiitos.